Elikkäs terve! Tänään mä ajattelin testata tämmössä limpparia. Kuhri ostetty kola Fentimans. Ja mä oon muutaman kerran jo juonutkin näitä ja maistellut. Nyt mä teen sen virallisen video. Itse YouTubeen. No tuoksu sanotaanko 3/5. Siis tuoksu 3/5 ja maku. Siis no sanotaan 5/5. Ja no hinnassa minä ehkä 3/5. Sieltä oli aika kallis. 2,10 € makso. Ja tässä on 275. Mutta kuitenkin. Fentimans. Tässä on semmonen inkivääri. Aika voimakkaasti. Nyt ainakin tässähän onkin. Ootapa. Inkivääri, juu. No inkivääriä sisältääpi. Ei mä tässä maistuu, kun mä oon paljon inkivääri. Kattokaa koiraa. Koira pitää tästä kolasta. Niin pitää. Tässä on hyvää, mutta kun ehkä joka kerta ostais tämmössä 2,10 €. On se silti aika kallis, mutta hyvää. Ja happoja on. Hyvä merkki. Ja onko se minä nyt on odotettu tekemään. Ei oo. Tuolla. 905. Nyt tekemään. Se maksaa vaan tää lasipullo, ei mikään muu. Mutta kun te huomannut, kun käytte kaupassa, niin jossakin puolesta on tähän asti jotenkin nestettä ja se olisikin vaikka tuohon asti nestettä. Eri verran kaikkien nestettä on olemassa. Ja tää on kalajuomis ehkä parhain. Fentimans. 5/5. Maissakaa ihmeessä. Tuo on niin hyvää oikeesti. No, vähän semmonen juoma-aineskin. Ja inkivääri on aika vahva tässä. Tämä video oli tässä. Mä nautin tämän loppuun. Heippa!